Joo, että taas vaihteluvaksi tultiin laittaa itsemme ja oma persoonamme 100-prosenttisesti likoon. Eli ajattelin tässä piruuttaen tehdä videokameralle raittiuslupauksen, kun mun mielestä on raittiuslupauksia tuolla netissä ei ole kovin paljon ole, ainakaan omalla nimellä. Aika mun ihminen ei tuu antamaan omalla nimellä raittiuslupausta, niin mä ajattelin, että mä yritän. Että mä oon tosiaan ollut tuurijuoppa ja noin viimeiset reissut on ollut silleen, että on perjantai lähtenyt liikenteeseen ja maanantain on ollut vähän vaikeuksia lopetella. Että ei nyt mitään ihmeempää ole sattunut, mutta oon vähän huomannut, että viina on alkanut hallitsemaan enemmän minua kuin minä siitä. Ja mä oon nyt ajatellut, että päivä kerrallaan yritän olla raittina. Että tämä raittiuslupaus on semmoinen toistaiseksi. Ei mitään vuotta tai viikkoa, koska siinä tapahtuu se, että kun vuosi ja viikko menee, niin mä lähden juomaan. Että mä haluan nyt vaan toistaiseksi olla juomatta ja koitan saada elämän ilon ja elämän halun ilman viinaa ja ilman mitään uskonnollista hypinää. Että mä haluan vaan laadukkaan elämän ja niin kuin varmaan huomaa, mulla on kunnianhimo ja mä haluan rakennella jotain sellaista, mitä Suomessa ei ole aikaisemmin rakenneltu viihteen saralle ja se ei nyt onnistu humalassa, vaan selvinpäin. Ja mä oon käyttänyt itse asiassa viinaa sen takia, että niin kuin arki on ollut vähän raatamista ja suoraan sanotaan tylsä ja mä oon lähtenyt niin kuin viihteelle ja koittanut alkoholilla saada itteni rennommaksi ja hauskemmaksi. Ja myös lähestymistä vastakkaiseen sukupuoleen ei voi väheksyä, että mä oon humalassa niin kuin ollut, mulla on ollut rentompi ja helpompi lähestyä naisiin, mutta kun tässä myös edistetään pelimieskulttuuria, josta mun paras on toi uroskoodi, niin kyllä mun mielestä pitää myös lähteä siitä, että naisiin pitää myös pystyä lähestymään arjessa ja selvinpäin. Ja sen on vaan sun mielestä loppujen lopuksi kiinni, että sä annat alkoholin niin kuin, alkoholi nauttiessa luvan niin kuin olla rennompi, mutta mun mielestä se rentous ja hyvän olo voi saada ilman viinaa. Ja myös mulle se on tällä hetkellä haasteellista, että mä olin tässä viikko sitten kuuntelemassa kuunia kotkalaisessa Kairossa, niin kyllä mulla siellä selvinpäin oleminen jonne yö kahteen, niin kyllä se oli vaikeampaa ja tuntui väkinäisenä tämä ja lähestymiset niin oli, tuntui paljon, niin kuin, paljon vaikeammilta ja siellä oli 10 vuotta nuorempia naisia, niin kun mä oon ollut humalassa, mä en ole edes miettinyt, kun mä oon lähestynyt, mä oon vaan lähestynyt ja joskus on onnistunut ja joskus en. Nyt alkoi niin kuin oma pääkin on niin kuin miettimään, että voinko mä lähestyä ja kannattaako mun lähestyä. Eli mun oma mieli oli mun pahin vihollinen. Ja tässä tämä Amerikan pelimieskän rikos tulee, että sisäpeli pitää olla kondiksessa, niin sitten kaikki muukin toimii. Että tosiaan se valtamme ei antaa sen kuvan vaan pokaamisesta ja naisten iskemistä. Mun mielestä tässä on kysymys muutoksesta paremmaksi mieheksi ja itsensä laittamisessa likoon, niin kuin nytkin mä teen. Tämä on helvetin riskialtista, että omalla naamalla teen raittiuslupauksen ja kohta kun on Ibizan reissu sun muuta, niin mä oon siellä neliveto päällä ja kaikki pääsee nauraa ja jeesustelemaan, että vittu, toi on ihan pellejätkä. Mutta mun mielestä mä haluan laittaa itteni likoon rohkeasti ja ei tämä ole mitään, niin kuin, että mä haluaisin olla parempi ihminen tai jotain. Mä haluan laadukkaampaa ja parempaa elämää. Ja mulle vaan on käynyt niin, että aikaisemmin se viina on mahdollistanut sen hauskemman ja rennomman elämän, mutta nyt se on ottanut kontrollin ja hallinnan. Ja nyt kun mä näytin alkoholiin, niin loppupeleissä tulee niin sanotusti jo itkuviinaa. Että ei olekaan enää hauskaa. Ja mun mielestä ylipäätään tässä yhteiskunnassa, niin kuin esimerkiksi A-klinikkasäätiö, niin täysraittiuden edistäminen on aika huonolla tolalla. Että niin kuin joku A-klinikkakin markkinoi kohtuukäyttöä, mikä on siis kohtuukäyttäjille ihan hyvä, mutta että kun A-klinikan asiakkaista valtaosa on vain alkoholista ja alkoholisille yksikin ryppy on liikaa ja 1000 ryppyä ei riitä, niin mä en nyt alkoholisteille suosittelisi kohtuukäyttöä, vaan se juomisen lopettamista oman aikataulun mukaan kokonaan, niin mä yritän tehdä, että niin kuin just annoin sen raittilupauksen, mä aion tästä hetkestä alkaen olla toistaiseksi juomatta. Toivottavasti toistaiseksi kestää enemmän kuin päivän, mutta mä koitan vaan nyt tämän päivän olla juomatta. Ja kyllä mä haluan uskoa, että mä saan sen rentouden ja lähestymiset vastakkaiseen sukupuolta, sillä kyllä mulle kelpaisi parisuhde ja niin kuin hyvä luonteikas nainen vierelle, joka ei kavahtaisi mun tyyliä ja näitä, mutta semmoista ei ole nyt vaan löytynyt. Että sit on pitänyt irrotella näiden julkisnaisten kanssa. Ja ei, mä halusin valaittaa itteni likoon. Ja tosiaan näitä raittiuslupauksia ei ole netissä kovin paljon. Nimimerkkien takaa on joitain, kovin montaa julkista raittiuslupausta, en tiedä. Jos on, niin sanokaa ihmeessä. Ja mä uskon sosiaaliseen mediaan ja itsensä laittamista likoon ja tässä taas laitetaan, että
muoto on karu, mutta mulla on vakaa usko, että sisältö on paljon merkityksellisempää kuin se muoto. Vaikka sanat onkin 7% kommunikoinnista ja äänen painolla ja ryhdillä on isompi merkitys, mutta mä haluan silti uskoa, että sisältö on paljon merkityksellisempää kuin tollainen typerä höttö a la Big Brother. Mutta tää oli tämmönen, että taas laitan itsensä likoon ja katsotaan. Tämän päivän mä ainakin en olla juomatta huomisesta en tiedä, että se on huomisen päivän ongelma.